On viikonloppu edessä taas. On viikonloppu mennäs taas. Mä eilen tässä just tuli lätkävuorosta, että tuli himaa, vähän söi ja hyvin vähän. Sitä ennen syönyt joskus 10 aikaa aamulla ja söin tossa kun tulin, mitähän mä olin, 6:30, 6:45 kotona. Sitten äkkiä kamat valmiiksi ja lähtee pelaamaan lätkää ja nyt kotiin. Voin sanoa, että kyllä tänään on taas touhuttu ihan omiksi tarpeeksi. Ehkä vielä voi siellä lahjoittaa jollekin toiselle. Nyt kävin ennen vuoroani tuossa hakemassa 3 lonkeroa. Pääsen tuohon kotipihaan, että aina sihauttaa yhden auki. Sellaista. On tää kiva. Tässä on riistakameralla akkuja menossa vaihtamaan. Akut vähän loppu ja jää sinne sitten pöksälläkin laturiin. Kesäkuu vuonna 86, meidän sierra oli melkein uus. Faija tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa vöihin köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista tyttöä. Ukki kertoi jatkosodasta, siitä alikersantti-rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain lomasta.
Faija, anna mun ajaa mökkitiehän, lupaan, että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henri Toivonen, ralli-idoli pienten poikien. Faija nauroi, mutsi pelkäsi katsoa. Kesä loppui ja mulle kerrottiin, ei tule enää reissuja Evitskugiin. Vanhemmat eros ja mökki myytiin. Kävin eilen ajamassa mökkitien, muistin, että kauemmin se vie. Tutut reitit vaihtuneet pintoihin mustiin.